lennut tänään tuli Turpi Ässiltä. Mitä jäi pelistä käteen? No ei oikeastaan mitään. Oi, vähän vaikea matsi kyllä. Ässät pelas viisaasti tänään ja hyvin. Teki paikoista maalit ja piti johtoaseman ja lähti 3 pisteen kanssa himaan. Aika tyly vieraspeli heiltä. Millä te olisitte peli voinut kääntää? No, mitä maaleja olisi pitänyt tehdä jostain. Että oli meillä paikkoja ekaserassa, meillä oli paikkoja tokaserassa. Ja totta kai kyllä myös jokaisen pitänyt ottaa tasannosto vielä tuohon kesken pelin pystyy pusertaa enemmän irti. Tänään se ei onnistunut. Mitä te on valmennusjohtaja reagoi tuossa pelin aikana? No, ihan normaalisti yritetään sieltä tulee informaatio, että mikä nyt on homma niin mikä on vialla ja näytetään tuossa noin, että muutamia kohtia millä ässät vähän avasi meidän peliä tänään, yritetään niitä paikkailla ja totta kai kyllä se duunista lähtee kaikkeen, että me pitää tehdä duunia, että me saadaan kiekko pois, me pitää tehdä duunia, että me voidaan kamppailla, että duunia, että me päästään maalille ja maalintekopaikkoihin, että ei tämä kyllä aika yksinkertaisia ohjeet on, että ei tuossa nyt pelin aikana pystykään mitään hirveätä ihmettä tekemään valmennuksia, että kun se pitää pelaajat lähteä tänään ei kyllä riittänyt se meidän. Okei, oltiin me vähän parannettiin tuohon viimeiseen erään, mutta ei tarpeeksi. Mites pelien välillä? Miten valmennusjohtaja on painottanut? Väli tulee voitto, väli tulee tappio tai 2 tappioa väliin. Miten valmennusjohtaja on silloin reagoinut? No, totta kai se riippuu tilanteesta, mutta tulee voittoja tai tappioita, niin ei kyllä näitä pelejä, okei. Nyt meillä on pari viikkoa ollut silleen, että ei olla pelattu vaan perjantai-lauantai. Jos nyt Euroopan trofeen maanantaina lasketa, mutta kyllä se niin on, että vaan voitat tai hävit, niin jos sä voitat, niin et sä voi niinku leijua pilvissä, tai jos tulee tappioita, niin et sä voi niinku hirveän syvälle painoa. Et kyllä se niinku mentaalipuolesta pitää olla semmoinen tasainen, että ei niinku ei mitään hirveitä huippua eikä hirveitä laskuja. Et kyllä niinku pitää pää kylmänä silloin, kun se aika on. Ja sitten taas niinku leuka pystyssä. Tämä on pitkä runkosarja. Ja ei tässä niinku auta tämmöisenkään pelin jälkeen, niin vajoo mihinkään masennukseen. Et tulee nopeasti peli taas huomenna. Ja silloin pitää olla taas intoa täynnä kuin ilmapallo ja valmiin taistelemaan 3 pisteestä. Sulla on varsinainen työpaikka tuolla Isoveden takana Edmontonissa. Kuinka paljon kuumottelisi jo päästä pelaamaan sinne? No ei ollenkaan. Et en mä niitä ole miettinyt. Että en mä voi siihen vaikuttaa mitenkään. No, mitä voi tehdä, niin tehdä omat hommat hyvin täällä. Se onnistuu parhaiten silleen, että mä keskityn tähän hommaan. Sitten kun sieltä sanotaan, että nyt homma starttaa, niin sitten ruvetaan pakkaamaan. Mutta turha tässä nyt on ennen sitä, niin aihatella mitään. Mä oon IFK-mies nyt ja sit jos hommat jatkuu siellä, niin sit katsotaan uudestaan tai uusi suunta, mutta ei niitä ole ihan turha miettiä nyt. Kohta marraskuu ja Movember starttaa. Onks L. Petrellillä pensselit nenällä, kun marraskuu loppuu? En mä usko. Tai katsotaan vähän, että saaks Mr. Movember Finland sua Siim Liivik, niin mua mukaan. Kyllä hengessä ollaan mukana, mutta katsotaan löytyykö pensselit. Tuskinpa